taas, kun se oli tuo sama akka tuolla. Kumma akka se meni aina hukkaan. Nyt oli 2 hukkaa tuossa. Niin mä näin täältä, oli hyvä paikka nähdä. Se jäi hunttaamaan hetkeksi, että mille alkaa. Itse se palautuu. Niin. Vaivaherneet raksuttaa. Tämä oli hyvä, että tehtiin tämä viimeinen. No niin, loistavaa. Hyvä. Hieno pikkuapina. Ja ruuatkin on nyt syöty. Nyt jaksaa lopun päivää. Niinkö? Lopun päivää, 4 asti. Ai niin. Ai niin. Joo. Joo. No, kiitos. ei mahu Nyt enää meni kiinni. Nyt meni kiinni. Kuinka kun otetaan nämä. Noin. Kyllä sille ruoka kelepaa, mutta ihminenkin on sille hirveän hyvä paikka. No. Tämä nyt ei lopeta olla. Sen nyt sä panit mun kuule sol. Näin. Voisitko ystävällisesti lopettaa? Ai, et lähde mihinkään kun jättä jää sinne, niin? Niin.